Heinäkuussa 2021 Karjalan kalliopiirrokset pääsevät Unescon maailmanperintöluetteloon. Uusi korkea status on herättänyt lisää kiinnostusta muinaisia kuvioita kohtaan. Mekin päätimme nähdä niitä omin silmin, mutta käydään ensin Karjalan kansallisessa museossa. Graniittikallioihin hakattuja piirroksia on tapana sanoa esi-ihmisen raamatuksi, muinaiseksi kivikirjaksi. Kalliot ovat sen sivuina, jotta pysyä juonessa mukana on luettava alkusanat. Музейные экспонаты это и святыня с одной стороны, потому что музей это храм памяти, с другой стороны это дверь вот в тот мир, который они представляют. Nämä paatet olivat omana aikanaan äänisen itärannan Perinosniemen kalliota. Kolme kiveä näkee myös Pietarin Eremitaasin talvipalatsissa. Aurinko ja kuu jalkojemme alla on avaruutta. У любого человека, знающего или нет, при длительном восприятии этих скал возникает ощущение, что он видит небо, что он видит созвездия, что он видит какую-то мифологию и что-то связанное не с землей, а именно с таким вот пространством над нами. Taiteilija Svetlana Georgievskaja on 20 vuoden aikana ottanut kalliopiirroksista uniikkeja vedoksia. 8-vuotiaana hän näki ensimmäisen kerran kallioihin hakattua kuvioita museossa ja on sitä mieltä, että vain tietoinen turisti saa tuntea oikeaa iloa löydöstään. Радость в чем заключается? В том, что он находит и узнает. Я это знаю, я это видел, и вот теперь я нашел это на скале. Uikujoen kalliopiirrokset, isot kirjaimet vetävät puolensa. On mahdotonta ajaa pysähtymättä. Вот ножки. Вот голова. Видите, где выбит? Да, оленёнок. Opiskelijana Nadia Stalabanova pääsi Belomorskiin ensimmäisen kerran vuonna 1971. Tuolloin nuori arkeologi ei voinut olla ihastumatta 6000 vuotta sitten Vienan meren kallioihin hakattuihin kuvioihin. Tuntuu siltä, että hän osaa kaikki 5000 Karjalan kalliopiirrosta ja voi puhua niistä tuntikausia. И вот один след. Вот второй след. Но если попытаться по ним ходить, то невозможно. Где-то очень длинно, где-то коротко. Ну и, наконец, вот у самого беса, ну, чуть-чуть побольше след. Бесовые следки, или бесан яльет, nimen on keksinyt Aleksandr Liniewski. Elokuussa 1926 etnografiksi Leningradissa opiskellut Liniewski saapui Vienan merelle tutkimaan pomorien perinteitä, mutta löysi täältä uniikkeja kuvioita. Вот лодка. Вот эта лодка. Вот раз, два, три человека. Вот киль у нее показан. На носу там голова животного. Здесь, значит, штевень, эхтерштевень, килевая линия. Вот он забросил гарпун и поразил огромную. Если сравнить, вот лодка и это, более чем в два раза белуха. Это вот то, что и будоражило им кровь, и то, что... То есть это был действительно героический поступок, когда охотники смогли загарпунить хотя бы одну белуху. Täällä kallioon on hakattu yli 470 piirrosta, maitovalaita, poroja, kettuja ja karhuja. Mursuja ja meritähteä ei löydä mistään muualta maailmassa. Люди сюда приходили на рыбалку и естественно их привлекали особенности. Рельефа. Вот эти скалы гладкие, которые прямо опускались в воду, иногда омывались водой, и они, значит, выбрали эти места для создания своих наскальных шедевров. Пыда ystävältä, hän on armelias. Ystäväksi riistamiehet nimettivät salaperäistä rokoa. Metsänpetot, linnut ja kalat tottelevat hänen kutsuaan, ja hän saattoi yksin ajaa satimeen kokonaisen perälauman. Muinaistutkija Aleksandr Liniewski kertoi omasta löydöstään Kauno-teoksessaan kivikirjan sivuja. Kirja oli käännetty myös suomeksi 50-luvulla.
Suojapaviljonki oli rakennettu ainutlaatuisten piirrosten yllä 60-luvulla. Kohta itse rakennus oli tullut uhkaksi muinaiselle kuville ja se suljettiin pois kävijöiltä. 20 vuoteen tiedemiehetkään eivät saaneet päästä muinaisten kuvien luokse. Vuonna, jolloin Belomorskin ensimmäisen kalliopiirrosalueen avaamisesta on kulunut 95 vuotta, paviljonki taas ottaa vastaan kävijöitä. Здесь в павильоне человек может и зимой посмотреть петроглифы. Ну и мы ждем, конечно, вот информационного насыщения, экспозиционного насыщения павильона. Надеемся, что здесь будет и археологическая выставка, предметы, которые были обнаружены археологами в раскопах поселений, которые здесь вот в нашем районе. Salavruga on toinen Uikojoen kalliopiirrosalue. Opas Kilpi näyttää suunnan. Siitä pääsee perille kilometrin autolla ja kilometrin jalkasin. Autotie- ja pysäköintialue on jo uusittu, kun taas kävelyosuus kunnostetaan ensi vuonna. Сейчас уже начнется проектирование моста через протоку Кислый Пудас. Мы завершили уже проектирование пешеходной дороги, которая пройдет от моста до непосредственно комплекса петроглифов за Лавруги. Дорога будет иметь определенную инфраструктуру для того, чтобы люди могли ознакомиться с информацией о петроглифах. Предполагается освещение, ну и, собственно говоря, места отдыха туристов. Kalliopiirrosetsinnät jatkuivat Uikojoen alajuoksulla 30-luvulla. Tuolloin paikalle saapui taas leningradilainen arkeologi Vladislav Ravdonikas. Теплый был сентябрь. И жена у него художница с очень хорошим глазом. Она видела эти петроглифы. Они их красили мелом по контурам и на кальку уже, так сказать, копировали. He löysivät lisää kuvia Besevisletkilta ja avasivat uusia kuvakenttiä Järpin Pudas ja Balsoi Malinin saarelta. Viimeksi löydetty piirrosryhmä nimettiin Salavrukaksi. Ja mukavan sienin ansiosta siitä on tullut suosittu turistikohde. Вот тут есть уникальная группа, которую обычно туристам не показывают. Географическая карта, но мифическая, наверное, какая-то. Там река выбита. С островами, лодки вдоль нее плывут. Harvat Salavrukan kalliopiirrokset ovat erillisiä kuvioita. Yleensä ne ovat kuvakokonaisuuksia. Ехали в Кеме на Соловецкие острова. Не смогли проехать. Мимо. Вывеска, да, мимо. Это петроглифы. Посмотреть петроглифы. Впечатление, конечно, словами не передать. Просто вот восторг полный. То есть мы преодолели, конечно, такое расстояние большое. Но я считаю, что это того стоит. Kenttätöitä täällä ei ollut suoritettu yli 30 vuoteen. Vasta 60-luvulla paikalle taas saapui joukko karjalaisia tutkijoita. Arkeologi Savo Tiivin joilla he löysivät 1,5 metrin maankerroksen alta yli 1000 uutta kalliopiirrosta. Paikka on saanut nimekseen Uusi Salavruka ja nykyisin Salavrukan kalliopiirroksia pidetään muinaisen kuvataiteen mestariteoksina. И целая история про трех лыжников, которые отправились на охоту, преследуют трех лосей. По насту. Лоси тяжелые, они проваливаются, а на лыжах их легко догнать. По три точки от палок с каждой стороны. Раз, два, три. Здесь они делятся. Один пошел вот сюда. За этим, вот он стреляет в него. Другой в горку, вот он здесь, и уже эти копья пустил. А у этого интересно, у него копье, он уже колет, в холку как бы колет. А рядом-то, смотрите, лук. Он отложил его в сторону, лук мешает. То есть тут такая детализация, такой реализм, который не свойственен вообще наскальному искусству мира. Tässä 12 ristamiestä pyyristää maitovalasta. Heitä jännittää, he ovat jo ampuneet harppunaa, mutta oliko heillä hyvä onni? Честно, если бы нам, конечно, прям не рассказывали по фигуркам, очень сложно самим, но когда рассказывают, да, вот оно, видишь, интересно. Ну, еще раз скажу, что впечатляет вот, посмотреть вот эти петроглифы. Вот, когда одно дело слышать это, а другое дело посмотреть. Вот, когда тем более узнаешь, что это настолько древняя история, что там 6 тысяч лет. Vanhan Salavrukan salaperäisimpiin kuuluva kalliopiirros esittää puroa,
jonka jalkaan liittyy spiraalin muotoinen viiva. Se on mahdollisesti muinaisten aurinkokulttien ilmentymä. Tutkija Nadežda Labanova löysi sen vasta vuonna 2005. Auringon noustessa tai laskiessa kalliopiirroksia näkee parhaiten. Oikean valaistuksen luomiseksi päivällä käytetään tummennuskalvoa. Norjalaiset arkeologit neuvoivat tehokasta menetelmää karjalaiselle kollegoilleen 2000-luvulla. Nyky ainakin täältä on löydetty satoja uusia kuvioita. Меня больше всего впечатляет прорисовка, да, детализация животных именно. Походим, впечатляемся, да. Это однозначно стоит того. Да, здесь очень красиво. Солнце! Луна! Солнце! Луна! И снова солнце! Turistit, jotka saapuivat Salavrukalle esitaiteen festivaalin päivänä, saivat yhä enemmän elämyksiä. Täällä esitettiin maisemanäyttely sekä pidettiin työpajoja lapsille ja aikuisillekin. On tarkoitus järjestää juhlat joka vuosi. Toinen muinainen ulkoilmagalleria on hakattu äänisen itärannan kallioihin. Matka sinne alkaa kuitenkin Karsvon kylästä ja kulkee Mustaajokea pitkin. Karsvon asukkaat tarjoavat runsaasti venekuljetusmahdollisuuksia. Tällä kertaa me ajetaan 1,5 tuntia vanhan tyylin rakennetulla lotjaveneellä, mikä jännittää paljon, ja nyt seikeilumme alkaa. Matkalla ihaillaan maisemia ja valmistuututaan siihen, kun tulee hetki tutustua ainutlaatuiseen kohteeseen. Ajatelkaa, 7000 vuotta, ne on pyramidien vanhempi ja monien muiden kivikauden maailman muistomerkien vanhempi kohde. Te olen päässyt tänne vuonna 1990 suomalaisten turistien kanssa. Se oli fantastinen vaikutelma. Ja tykkään niistä kalliopiirroksista niin kuin omien lapsien kuvista. Ja on halu tutustua itse niihin tarkemmin ja antaa mahdollisuus muille ihmisille käydä ja tutustua. Kalliopiirrokset koristavat äänisen Niemiä 20 kilometrin etäisyydellä. Mustanjoen suulta välissä vaelletaan metsäpolkua sekä pitkospuita pitkin välissä kahlataan hiekassa. 2 kilometrin päästä saavumme lähimmälle niemelle. Se on Kladovetsnos. Klassiikki onežski lebedi. Вот это. Здесь примерно 40 с чем-то изображений, в том числе есть лебеди 4-метровой длины. Äänisen kalliot ovat väriltään vaaleanpunaisia. Harmaat kallioihin hakatut kuviot hyvin erottuvat pinnaltaan. Человек древний не мог остаться равнодушным к такой красивой птице. Самая красивая птица белоснежная, с гибкой такой длинной шеей. Но они здесь выбивали лебедей, они немножко еще их как бы украшали. Делали шею в несколько раз длиннее, чем она реально была. Täällä piirroksi on esillä myös vedenalaisessa galleriassa. 2000-luvulla sukeltajat löysivät veden alta 2 kalliopaatta ja niistä 12 joutsenta. Niemällä näkee myös meille tuttuja auringon symboleita. Они видели здесь закаты, потрясающие закаты. Вот там садилось солнце на северо-западе и освещало эти скалы. Я думаю, что они не могли не начать здесь наскальное искусство. Äänisen kalliopiirrosten tutkimukset alkoivat vuonna 1848. Silloin pietarilainen geologi Konstantin Grevink oli saapunut Karjalaan tutkimaan alueen kivilajeja, kun paikalliset asukkaat näyttivät hänelle paholaisen tekemiä piirroksia. Kohta Äänisen rannikolle tuli Petroskoin gymnaasin lehtori Piotr Svet. 2 vuoden päästä molemmat julkaisivat artikkeleitaan kalliopiirroksista. Niissä he selittivät kuvien motiiveja. Molemmat käyvät Besovnos ja Perinos niemellä. Вот именно вот эта сила озера, она и придает совсем другое, как ощущение вот этим скалам и этим рисункам. И они как будто бы вот едины вместе с озером эти изображения. Monet tulevat Äänisen rannalle nähdäkseen omin silmin alueen ehkä tunnetuimman kuvion, yli 2 metrin pitkän piessan, toiset elämän alun ja synnyn. Kalliopiirrokset ovat todella salaperäisiä. Luonto pitää ne hyvin salassa. Vain uteliaammat etsijät löytävät niitä.
Toisia näkee hyvin, kun seisoo. Kun taas toisia vasta silloin, kun makaa. Uusien tunne-elämyksien peräänkalliopiirroksia pyrkii tuhansia matkailijoita. Tämä metsä on kuitenkin luonnonsuojelualuetta, jolla saa sytyttää nuotioita ja teltajalla vain tietyissä paikoissa. Мы расчищаем берег от несанкционированных кострищ, и поскольку у нас тут не только петроглифы, но есть и стоянки древнего человека, которую мы с вами, к сожалению, не можем увидеть, потому что они скрыты под землей, вот, нередко эти кострища устраивают на территориях вот этих вот древних памятников. Uikkujoen ja Äänesen kalliopiirrokset on luotu melko samaan aikaan. Kuitenkin ne ovat hyvin erilaisia. Toiset kuvaavat lähinnä arkeja, kun taas toiset juhlia. Sehän on arvokasta. Kokonaisuutena vanhat kallioihin hakatut kuvat esittävät meille niiden luojen elämän järjestystä ja arvomaailmaa. Karjalan muinaiset eläjät käyttivät luonnon antimia, kuten mekin nykyisin, mutta ei enempää kuin oli tarpeen ja aina kiitollisuudella. He tunsivat hyvin tämän suuren maailman mahtia. Nykyisin arjen keskellä tämä sääntö unohtuu usein käytyä täällä salaperäisellä, mutta ihastuttavalla paikalla ja kosketettua omin käsin näitä tuhansia vuosia kestäneitä kuvia taas alkaa tuntea. Suuren maailman mahtiajan kulkua ja olevan pieni hiukkanen suuressa maailmassa. Karjala on kokemus, joka kannattaa aina.